Saadaanko teidät laulaa? Kaikki muuttuu, se smoothisti. Come on! Kaikki muuttuu, aika noloa, ei oikein mene nyt. Lisää vähän. Kaikki muuttuu. Hei, haloo, nyt mä tuun kattoo. Kaikki muuttuu. Mä en kuule teitä ollenkaan. Kaikki muuttuu. Kaikki muuttuu. Jes, kuulostaa hyvältä. Miten se menee? Kaikki muuttuu. Kiitos. Kiitos teille. Seuraava biisi on joku, mikäköhän helvetti se on. Yhdessä on.